Pistin oikein tämmöisen keltaisen työtakin päälle, niin näytän enemmän tuota ammattilaiselta. Mulla on tässä tää kaavetin pumppu. Pumppu nyt pöydällä ja minä tähän vähän vuotikoseula. Tää on tämmönen kavin pumppu ja mulla on varoiteltu, että täällä alla räpeltää itseäni. Tämä on melkein kuin käskis, että alahan tekee itse sitä. Mä oon katsonut noita videoja, niin nehän tekee jossakin sarkaojan varressa tuolla noita auku metri heinikossa. Puolet osistakin tippuu sinne heinikon sekaan. Ja sitten ne vaan keräilee ne osat, mitä löytyy ja pistää pumpun kasaan. Ja kohta taas ramppa kalakattaa. Niin minä ajattelin, että ei kai siinä, jos minä tässä lähes laboratorio-olosuhteessa, niin laitan tämän pumpun päälle. Tuo tuossa nyt ihan ekana on hankaloittaa minun tätä mikä koko se on, 17. Eihän se ole 17, se on 19. Ja jos vielä tarkemmin katsotaan, niin se saattaa olla 18, mutta otetaan tästä 19 seuraa. Tämähän oli vissiin, olikohan tämä puolipuristi? En ole varma. Otetaan se nyt sieltä pois. Tämmönen osa. Pistetään tuohon se. Pöydän kun liinan nurkalle odottelemaan, niin siitä nyt ei ollut tässä vaiheessa muuta hyötyä, koska tämä pysyy pystyssä. Tämä on tämä takki melkein liian lähellä, mä siirrän vähän kauemmin. No niin, sitten lähdetään purkamaan ja minä vaan irrottelen tuota niin osat tästä, niin eiköhän se siinä sitten suttaannut taas. Siinä jos oltiin sarkaojan varressa, niin se olisi tippunut tuo ruuvi sinne metriseen heinikkoon. Mutta ei se tässäkö tosiaan pöydällä tekee, niin ei se harmittaa, kun mulla on yksi tälle jarrucleaneria, niin mä olisin tämä tuulilasin verran, ei tuo eikä muu. Mä olisin tämän putsannut tämän pumpun päältä. Ettei olisi kovin likaa. Tää on ilmausruuvi tuossa ja kyllähän tätä aha, niin ihan osa tippuu ilman irrottelematta. Mulla on tähän toi tiivistesarja. Pannaan nyt tänne niinkö järjestykseen nämä osat. Ja noin. Mikäs tämä täällä sitten on? Tämmönen. Liian paljon liikkuvia osia heti. No ei siinä, kun heitä on nuo tiivisteet, niin päästö puhuu. Tästähän tuli katastrofi heti. Ennen kuin kerkesin edes aloittaa, niin täällähän oli tankillinen polttoainetta täällä sisään. Vähintäänkin tankillinen.
Mä varmaan nyt teen semmoisen jutun, että minä vaihdan tämä alusta. Pannaan pumppu nyt sitten siksi aikaa vaikka tohon. Täällä oli oikeasti, niin täällä oli kyllä aika reippaalaisesti polttoainetta vielä. Vaikka minä luulin, että se on vuotanut ne kaikki tuohon lattiaan. Puhtaalta pöydältä aloitetaan täällä. Oho! Tähän heti alkaa lentelee osia. Tiivisteet irtoilee ja täällä on sellainen jousi. Jousi tuota tossa, niin mitä mä epäilen, että niin se... Aha, se on tuolla. Joo, ja sitten menee tommonen lepare menee tonne. Pitäisikö ottaa tuo akseli irti tuosta nyt jo tässä vaiheessa, niin... Tämä irti. Nämähän on tämmöisiä spesiaalijuttuja, että en näitä osaa muut kuin tämmöiset ammattilaiset. Pannaan se tohon ja lähteeköhän tuo tuosta pois. Tässä oli tämmöiset rikat tässä päin. Mä sanon senkin takia, että sitten kun minä... Joskus ollaan tätä kasailee, niin mä voin tuosta videolta katsoa, että miten ne osaat nyt oikein. Ei toi vaan lähekkään sieltä niin läpi. Mä kuvittelin, että tulisi läpi toi. Sammutus se tuotais ollut. Nyt kun saisi tuon jousen irti, tuoltahan se lähtee ihan helposti. Jaa, joku sanoi, että sieltä tippuu sit semmosia jousia ja... No mitäs täältä nyt sit tippuu? Jousi. Tarviiko minun itse asiassa tuotakaan? Mistään se oikein niin sitten... Tuo huhistetaan. Vaihdetaan tuo O-rengas. Se on ihan tämmöistä karheita. Mä putsailen näitä ja laittelen kondiksi. Sokato ainakin, tässä on sokille reikä tässä ruuvissa, mutta niitä sokkaa ei ainakaan. Sen on jo joku edellinen mestari, niin sokaa ottanut tästä pois. Ei niillä ole oikeastaan muuta merkitystä noilla sokilla mun käsityksen mukaan kuin se, että se ei siinä kun se traktori käy, niin se ei tärinän vuoksi, niin se ei ei tipu nuo ruuvi. Nyt pääsee jo näkee pumpun sisällä, mitä lie sieltä löytyy. Minä katson taskulampun. Jokohan tämä peli on menetetty, kun meni aukomaan tätä. Siellä on G ja H. Näkyy tuossa. Tästä ottaa oikein kuva.
tuolta kameralla kultit tuolta, tai ruuithan noin kultteja, otan ne irti ja katon sitten, että niin täällä on mun mielestä pitäisi tulla ne siivet vastaan sitten. Ne pumpun siivet. Varsinaisesti mitkä tuota niin saa aikaan se paineen. Mä epäilen, että ne on mulla jumissa tässä pumpussa. Se voi olla se syy, miksi täällä on tämmöiset pitemmät ruuvit. Pitemmäthän ne pitää olla, että se tuohon. Noin. Sehän lähti siitä irti, että heilahti. Siinä on tuommoinen tappi, millä se keskitetään sitten paikalle. Nyt sitten minä käännän tämä pumpun toisella lailla, että mä pääsen näkemään. Täällähän ne on nämä siivet, mutta ei ne kyllä jumissa ole, niin kuin minä kuvittelin. Ainakin näin yhtäkkiä, kun katsoo, niin ruostettahan täällä on, tai tämmöistä, onko tämä ruostetta? Tai mistäs minä tiedän, onko ne jumissa? Ei ne voi olla jumissa. Pakkohan niin on pyöriä tuolla, kun se siinä on tuota tämmönen epäkeskosysteemi tuossa. Otetaan pihit ja napataan siivet pois. Katsotaan mitä sitten tapahtuu. Kyllä tätä purkaa osaa, ei se siitä ole pihi, mutta osaako kasata? Se onkin sitten jo toinen juttu. Purkaahan näitä osaa. Näin. Ja näin. Kyllähän tässä tietenkin olisi hyvä tietää tämä toimintaperiaate tarkkaan. Kävikohan tässä niin, että minä löysin syyn, että miksi tämä ei tuottanut painetta, kun tämä vipu ei liikunut mihinkään. Se oli juntturassa. Nyt tämä menee, mä tällä ruuvimeisillä tästä näin se löysäsi. Ja nythän tuo liikkuupi. Mä ihmettelin, että kun se meni vaan niin kuin tämä meni näin. Tällä lailla näin, että onko tuossa mitään järkiä, niin nyt se menee näin. Ja olisiko siinä ollut niin kuin syöttö kiinni? Eli sammutus niin kuin tavallaan päällä koko ajan. Kun se on silloin 20 vuotta sitten se on sammutettu ja se on ollut tässä asennossa ja sitten se on jäänyt tämä tuohon juttu ja nyt kun minä tässä, niin se teki tosiaan näin. Mä ihmettelin, että mikä merkitys tälläkin on, kun tuo tuossa liikkuu. Eihän tuolla ole mitään niin kuin käytännön juttua. Ja, no sitten hiffasin, että tuohon kuuluu varmasti liikkua mukaan. Sitten jossain tapauksessa se antaa periksi, en tiedä mikä se on se jossain, mutta jossakin kuitenkin. Minä pistin noin siivet jo tuonne tuon pumpu noin siivet paikalle. Nythän minä en tätä ala purkamaan tämän enempää. Mä keksin, tästä on se nyt vielä, minun pitää vielä löytää paikka. Ihan niin kuin tuosta puuttuisi joku jutanssi. Mikähän se on? Missä ihmeessä tämä on ollut? Tästä siis kyllä mä tiedän, että se on tämän kopan alla ollut, mutta mikä se on?
Mä pistän näihin vaan uudet tiivisteet kaikki ja tuotani on sitten tyytyväinen. O-renkaat ja sitten mä kokeilen, jos se sitten alkaisi. Ei tullut suutinputkille mitään. Minkäänlaista painetta. Kyllähän minä tämän nyt kasata osaan. Pois lukien tuo jousimysteeri tuossa vielä on, mutta se on vielä. Ei täällä ole kyllä oikein niin minkäännäköistä paikkaa tälle. Ja kun tuossa on niin kuin siitä puuttuisi jotain, joku tappi. Eihän tämmöinen pysy tuolla muuten. Se vaan lähti sieltä, tipahti sitten, kun mä tämän kannen aukasin. Nyt selvisi, että ei näistäkään ruuveista ole, niin eihän niistä ole läpikulkua tänne. Joku taisi siitä jo jollain videolla mulle sanoa. Mutta nyt minä teen sen, että niin mä tässä pienen paussin ja kohta tuun takaisin uudella innolla. Haen sen tiivistesarjan ja alan tätä kasailemaan ja pistän paikalleen tämän pumpun ja katon mitä sitten tapahtuu. En mä tätä vielä mielestäni kovin rikki osaa. Pitääpäs katsoa nyt seuraavat peliliikkeet tässä. Ja nyt minä luulen, että minä keksin sen tämän paikan. Tähän on tietysti tulee tästä näin läpi. Näin. Ja tuo jousen toinen pää tulee tähän. Eihän tässä muuta mahdollista ole. Se jousi oli tällä kiinni, kun mä en vaan sitä nähnyt sinne. Se on tuolta noin. Niinhän sen on pakko olla. No, ei siinä mitään. Mä näin hakea sen tiivistesarjan nyt ja pistän tämän pumpun kasaan. Ja kokeilen sitten tosiaan, mitä tapahtuu. Tuohon, no mä en hirveästi vaiha tähän tiivisteitä tässä vaiheessa. Nämä, mitä tässä nyt pystyy vaihtamaan. Eihän mä tästä pumpusta kyllä oikeasti ymmärrä enempää kuin lehmäpyhästä, mutta mun niin laiska, että minä jakson lähteä viemään minnekään korjaukseen. Ja sen verran utelias, että halusin nähdä, että mitä täällä oikeasti on. Sisällä ja sitten tämähän se tuo vissiin lukitte. Tämä vieläkin takertelee. Kävin kahvipiomassa niin sillä aikaa kun takertelee. Niin mitä mä en jo sanoa. Niin halusin nähdä, mikä täällä on sisällä ja sitten se on jännä, että jos vaikka sattuu saamaan kuntoon. Nyt se liikkuu. Niin, tämähän vissiin lukitte, ootas nyt. Ei tää mitään lukitte. Tuossa on tommonen, minä että lukittisiko se sen, mutta ootas nytkö se. Tämähän on tässä näin. Näin päin. Ja sit se vedetään tänne, niin se sammuu. Elikkä se tapahtuu. Se niinkö. Tää menee tänne. Se pukkaa tämän kiinni, joo. Tämä pää pukkaa ton. Kyllä se kuulkaa, saattaa olla niin, että tämä toimii nyt. Tällaisen tiivistesarja osti. Täällä varmaan korjaa 17 pumppua. Täällä on niin paljon näitä tiivisteitä. Mulle riittää, kun tämän yhden saisi toimimaan. Kastet on tuossa, ei ollut hukassa. Yleensä ne on aina hukassa. Ja nyt ne oli jostain kumman syystä tuossa. Tuossa on tiiviste tuohon.
Tuossa on tiiviste jonnekin. Tuossa on tämä sivutiiviste. Näistähän rakentaisi vaikka uuden pumpun, jos haluaa. Aa, siellä on suodatinkin uusi. Miten se näyttää, että tämä on vähän isompi? Ei, nyt menee vaikeaksi. Näitä on niin paljon näitä osia, että täällä on semmoisia osia, mitä täällä ei ole olemassakaan. Tuossa on ne uudet peltiläpyrät, jos mä olisin tänne irrottanut tän. Mutta ei ole tätä tiivistettä uutta. Kaikkia muuta on. Johan tämä nyt oli. Ei toi käy kyllä tuo. Mä epäilen, että tämä kumilärpyke täällä vuoti. Ei sinne ole tuonne pohjalle ja tiivistä, että se vähän harmittaa. Ei näissä oo. Kaikkia muuta on. On kuparibrikkaa ja on. On vaikka mitä. Tuo suoratie on kyllä mun mielestä liian iso. Se on tässä, tulee tähän tämä alla. Tässä on niinku paljon pienempi tää suorat. Mä en ala sitä vaihtaa. Säästetään seuraavaan remonttiin tuo suodattimen vaihto. Mikä se autokko tuossa nyt kutsutaan nämä pinnat. Ja sitten alkaa kasaamaan tätä. Ja minä putsaiden tässä. Niin tuota. Katsotaan mitä siitä tulee. Nyt se on oikein kasattu. Sammutusvipu vielä päälle ja noin. Sammutusvipu tuohon. Se tulee noin ja se sammuttaa ja näin. Pannaan toi ja sitten tän. Tää pitäisi olla tuota nytten niin takaisin laittoa vain. Mitä sanotte? Mitä? Mä en tiedä, jaksanko mä nyt alkaa enää laittaa. Tuon pohoja hässäkän, kun mä laitan paikalleen, niin en mä paljon uusia tiivisteitä nyt laittanut, mutta mua kiinnostaa enemmän nyt se, että toimii tätä.
Vivut liikkuu niin kuin aina. Noin mä kiristin tuon kiristämättä. Ja tuota pitää vähän kiristää ja sitten tämä pitäisi laittaa tuonne pohjaan. Tämä mua epäilyttää, että se täältä vuotaa. Mun pitää tää putsata. Mikä tää liian onkaan? Jos joku kertoo, onko tää kylmäkäynnistys ja millä lailla tää muka nyt toimii, jos tää on. Minä en kyllä tästä niin kuin en tajua. Vuotikaan se täältä. Voisiko se täältä vuotaa? Tämähän voisi tietenkin ehkä vaikka aukassakin, jos olisi oikein äkäänne. Nyt se alkaa olla pumppu takaisin siinä. Tuossa oli se mun ajoitusmerkkikin. Se on niin kuin samanlailla, mitä se oli lähtötilanne. Tää kyllä pitäisi tulla ajoitukset kohdalle ja muut pelit ja pensseli. Hankalassa paikassa aina pitää olla yksi näistä ruuveista. Mä sain lahjaksi hyviä hanskoja, mutta ei tullut nyt, ei kerennyt laittaa tähänkään remonttiin niitä. Noin, nyt mä kiristän ne ja panen polttoaineputket paikoilleen ja tuota niin, eihän siinä. Nyt on kulkas tuota niin, akkukin paikallaan ja nämä nyt on vielä irti. Nyt mä lähden starttaa, siinä on puolipuristus. Eli se on niin kuin tavallaan venttiilit ei toimi, niin mä tästä lähden starttailemaan. Eli pumppu toimii. Polttoainetta tulee tonne. Niin että heilahtaa. Otahan mä haen tuon avaimen ja suljen ton suutin putke. Pannaas nyt sit kiinni. Jäiköhän mulla nyt kuvaamatta tuo ilmaus. Tässä on nyt tämä. Noin, sen saa pois ton. Että se on tavallaan puolipuristi. No. Ei taija, tuolla akulla lähtee. Tulee tukevampi akku. Joo, ei se. Isompi akku. Voi voi, nyt se jää sitten tältä erään. Mutta ilmattua minä sain tätä. Tästä kun kääntää tämän pois, niin sillähän ei ole noin venttiilit ollenkaan mukana. Tätä voisi vielä kuitenkin pikkusen kokeilla tuolla akulla. Sieltä tulee akku, hiipuu saman tien. Hiipuu. Täytyy panna lataukseen akku. Jes! Tässä on pieni toivo, että tämä lähtee käymään. Pumppu ainakin nyt toimii, koska tännehän ei tullut minkäänlaista painetta niin ennen tuota mun pumppuremppaa. Nyt mä lopetan tämän videon tähän ja palataan, kun mä oon saanut tuo akun ladattua.